Ilves on Suomen kaikkien aikojen menestyksekkäin kiekkoseura. Mutta mikä on Suomen Montreal Canadiensin kaikkien aikojen sykähdyttävin hetki? Olemme ennakkoon valinneet teille 8 ehdokasta. Ehdokas numero 7. Ilveksen kolmas peräkkäinen Suomen mestaruus vuonna 1952. Ilves ei hävinnyt vuosina 50, 51 ja 52 yhtään ottelua. Joukkueen supertähti oli maalitykki Arne Honkavaara. Se oli pakko olla se joukkue todella tiivis ja henki yhtenäinen, että ei tuommoista suoritusta tehdä 3 kertaa peräkkäin häviämättä kertaa, vaan tämä kuvastaa parhaiten Ilveksen sen ajan tasoa ja sitä tiukkaa joukkuehenkeä, mitä siellä on ollut. Se voi verrata nykypäivään. Ne on tiukkoja pelejä ja siellä on taisteltu ihan samalla lailla kuin nyt ja kuitenkin sillä tasolla, kun ne silloin pelas. Mä pidän ehdottomasti sitä hirveän kovana henkisenä voittona, että joukkue pystyy pitämään semmoisen henkisen tason eikä halua hävitä. Se on yksi tärkeä tässä pelissä. Seuraa ohjelmasarjaa. Äänestys alkaa marraskuussa. Lisätietoja ilves.com. Kollektor. Rahoitamme tulevaisuutesi.